Takaperin perkeen. Kuka osaa? Antonenpa. Toinenpa! Hobby, hobby, hob. Hei! Noniin, antakaa mennä. Hei Jari, kuka pitää mun appukoulun? Mä voin ottaa video, mulla ei ole enää tilaa. Hei! Minä otan edelleen video. Tää on menossa jo. Noniin, ottakaa ton. Kuule! Miten? Anna maapiasta paniinia. Paniini pannaan paniini. Saaks tästä euroa tuolla naamalla? Mä haluan Se toimii näin. Tää on loppu poskan. Ja mulla täytyy vaikka mitä olla. Mä haluan tommosen naaman. Oletko sen naamarin?